Joo. No niin. Eli kaikki te olette tervetulleita. Arvatkaa, missä minä olen. Saunassa. Kyllä. Joo, olen saunassa. Täällä on 40 astetta lämmintä. Joo. Ei ole muuta paikka mulle nyt. Parempa ei ole. Olen saunassa kyllä. Missä sinä olet, Rila? Mun makuuhuoneessa. Okei, sä oot makuuhuoneessa kyllä. Entä Hanna? Missä sä oot nyt, Hanna? Mä olen, koska olen opiskelija, Kyllä. olen huoneessa, koska vain yksi huone. Okei. Tai yksi huone, joo. Joo, huoneessa, kyllä. Onko se makuuhuone vai olohuone? Makuuhuone ja onohuone, joo. Okei, Monemmat. kyllä, joo. Onko yksiö sinulla? Oletko yksiössä, yksi huone asunnossa? Kaksi jo. Okei, joo, eli Joo. kaksi huonetta, kaksi osaa, kyllä. Joo, Joo. mutta nyt mä asun yksin. Kyllä, kyllä. Toinen huone on vapaa. Okei. Onko opiskelija-asunto? Joo, No joo. niin, no niin, nyt asia on selvä, kyllä. Joo. Tervetuloa Saimaa ja Tao on tulossa. No niin, nyt me aloitamme. Migri, onko tämä sinulle tuttu paikka? Kyllä, tuttu paikka. Kyllä on tuttu. Joo. Mitä se tarkoittaa? Se on lyhyt sana. Mikri. Lyhyt. Pieni. Mitä se tarkoittaa? Migration. Joo. Katso, Rila. Katso tätä. Lue tämä. Ah. Maahanmuutti. Maahanmuuttavaa muuttovirasto. Kyllä. Sama asia. Kanavalle. Tau, tau, tervetuloa. Just Moi. sopii. Joo, moi. Mä oon saunassa tänään. Aha. Kanava on. Joo. Joo, kyllä. Oh, okei, okay. Kiva. Maahanmuuttovirasto. Maahanmuuttovirasto. Kuka on maahanmuuttaja? Joo. Joku on ei suomalainen. Maahanmuuttaja. Joo. Maahan, eli maa, mihin maahan muuttaja. Ambassador. Joo. Mitä se tarkoittaa esimerkiksi muuttaa verbi tämä muuttaa? Minä muutan Suomen. Joo. Joo. Mutta tarkoittaa minne esimerkiksi menee Kyllä. toinen paikka. Kyllä. Joo. Eli nyt sinä asut Kiinassa esimerkiksi, Japanissa tai ehkä Italiassa, ja sitten sinä tulet Suomeen asumaan. Sä muutat Suomeen, kyllä. Valrio Toimo. Sori? Valrio Toimo. En ymmärrä. Mä sanon Valrio Toimo. Valrio Toimo. Government office. Office. Ja. Toiminto. Toiminto. Valrio Toiminto. Toimisto. Office, toimisto. Mutta joo, kato, maa, maahan. Eli maa,
Espanja on maa ja Iran Joo. on maa ja Kiina on maa, Suomi on maa ja sinä muutat maasta toiseen. Kyllä. Joo, eli olet maahan muuttaja ja minä olen maahan muuttaja. Kyllä. Ymmärrättekö, Saima, Rila, Joo, Akiko, kyllä. Anna? Joo. Ymmärrän. Kyllä. No Joo, niin. ymmärsin. Kyllä. Ja maahanmuuttovirasto, oletko sinä käynyt koskaan Migrissä? Oletko? Joo. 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 Missä, Rila? Suomessa vai Ei, Dubaissa. Dubaissa? Joo. Miksi? Mä menen uuden mun tio loppu. Okei. Mä menen Työlupa. lupa jo. Oliko se työlupa? Joo. Mä menin, koska mä haluan uuden tio loppu. Kyllä, Loppa. kyllä. Halusin uuden työluvan. Joo, koska sä olit töissä. Olitko sinä töissä Dubaissa? Joo. Joo, Joo. kyllä, kyllä. Okei, työlupa, kyllä. Miksi työ? Eli sinulla on työlupa, eli mitä sinä teet Suomessa? Työ. Esimerkiksi Joo. Mitä teet? Opiskeletko? Menetkö naimisiin? Oletko töissä? Työlupa. resident permit Kyllä. les Joo, les eli colo las joo, leskolo. työlupa. Miksi sinä muutat Suomeen? Työlupa. Joo. Joo. Miksi? Miksi muutat Suomeen? Koska mä haluan tio, Kyllä. haluan tio. Kyllä. Kyllä. Haluan tehdä töitä Tehdä töitä. Suomessa. Tai joo, tai en tiedä mihin maahan sinä muutat. Kyllä. Työlupa. Haluan tehdä töitä Suomessa tai jossain. Kyllä. Okei. Onko vaikea? Ei. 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 Joo, eli Migri, maahanmuuttovirasto, kyllä. Joo. Alastair. Akiko? Joo. Joo, voisitko lukea nämä kaikki sanat? Ota pieni. Kiitos. Oleskelulupa, Kyllä. työlupa, pysyvä, määräaikainen. Tilapäinen suojelu. Joo. Hakea. Uusia. Olla voimassa. Kyllä. Okei. Ymmärrättekö kaikki nämä? Onko ok kaikki? Joo. Oleskelulupa ja työlupa. Rilla. Joo. Joo, mä ymmärrän. Saima. Ehkä. Hanna. Ymmärrätkö kaikki sanat? Ei ole varmaa maala-aikainen ja tilapäinen suojelu. En Okei, ole varmaa. okay. Joo. No katsotaan ihan kaikki, ihan katsotaan, miten ymmärrätte oleskelulupa. Mitä minä haluan? Haluan, Eli, joo. jos mä asun Suomessa, sitten mä tarvitsen oleskelulupaa. No niin, eli haluan asua Suomessa. Suomessa. Joo. Joo, haluan asua Suomessa. Tarvitsen. Mitä tarvitsen? Oleskelulupa. Joo, oleskeluluvan yhden.
Yksi. Joo. Sana, Rila. Tarvitsen. Oleskelua. Tarvitsen Suomen oleskelua. Kyllä. Joo. Tarvitsen tai tarvin oleskeluluvan. Joo. Okei. Okay. Minä tarvitsen. Mitä minun pitää tehdä, jos minä tarvitsen sen? Mitä pitää tehdä? Migri? Migriin. Joo. Oleskelulupaa. Joo, mitä pitää tehdä? Minä tarvitsen oleskeluluvan. Okei. Valmistu Minä tarvitsen erilaisia dokumentteja ja hakea oleskelulupaa. hakea on tosi hyvä sana, kyllä. Sitä minä odotin. Joo, hakea, kyllä. Koska ei se tule ihan lahjaksi. Ei. Syntymäpäivä lahja, oleskelulupa. Ei. Eli sinä haet, hakea, Rilla. Joo, Hakea, kyllä. joo. Sano, mä Sekia, oleskelu. haen, joo. Mahain, Kyllä. oleskelupa. Joo, Suomessa. oleskelulupaa. Oleskelulupa. Haen oleskelulupaa. Kyllä. Haen plus mitä? Okei. Joo. Ja työlupa. Mitä mä haluan tehdä Suomessa? Työlupa. Mä haluan toita. Kyllä. Haluan töitä. Joo. Haluan tehdä töitä Suomessa. Okei. No niin. Saanko kysyä, onko se Joo. hakija aina, se hakija tämän verbin jälkeen aina partitiivi? Ei. Se riippuu, mitä sinä tarkoitat. Esimerkiksi hakea vaikka viisumi tai oleskelulupa tai semmoista vaikka uutta passia. Joo, sinä haet ja plus mitä. Partitiivi kyllä, mutta esimerkiksi Jos minä olen jo tarvitsen, sorry, hakenut, jos olen jo hakenut, onko oleskeluluvaa, voi sanoa. minä voin sanoa, että esimerkiksi haen mun lapsen Okei. päiväkodista, eli minä menen hakemaan, joo, se on eri asia. Okei. Joo, ja tämä oleskelulupa. Jos se on valmis, Tao, sinun oleskelulupa, ja sinä menet hakemaan sen N. Se on valmis. Joo, eli se on eri asia, ei tämä. Oh, okay. Tao. Tämä on prosessi. Toinen on se, miten voin Joo. tietää. Minä menen hakemaan oleskeluluvaa. Lupaa. Nyt taas pitää Ei, lupaa. ei. Joo, jos Menen on se valmis, hakemaan. joo. Joo. Lupa, kyllä, tämä kortti, Joo. esimerkiksi oleskelulupakortti, on valmis. Ja minä menen hakemaan Joo, okei. sen kortin Martin. N. Kyllä. Joo, okei, Joo. kiitos, hyvä, Ja joo. tässä minulla ei ole vielä yhtä mitään valmista. Minun pitää Okei. hakea, se on eri asia. Joo. Apply. To apply, joo. Apply. Ja to pick up, To pick, kyllä. collect. Kyllä. Okei. Joo, kiitos. Kyllä. No niin. Oleskelulupa. Minulla on pysyvä. Mitä se tarkoittaa? Mulla on pysyvä. Koska se on, ei ole viime nimis. Koska sinä saat suomalainen. Ei, mä en ole suomalainen. Minulla ei ole Suomen passia. Ei. Mutta pysyvä oleskelulupa. Permanent resident. Joo.
ei Okei. ole ei ei ole tar ei ole tarvitse uusi Joo. ole Minä en tarvitse uutta lupaa. uutta Joo, oleskelulupaa. Mulla on pysyvä. Mutta kortti, 5 vuotta, uusi kortti, 5 vuotta, uusi kortti. Mä kirjoitan 5 vuoden välein. 5 vuotta, Ja. uusi kortti, plus 5 vuotta, uusi kortti. Bussen. Joo, jo. Kortti, ei lupa, ei oleskelulupa. Rila ymmärtää, Akiko, Hanna, Saima, Ja Isra. kumara. Joo, Kyllä, Sveta kyllä. varmaan ymmärtää. Ymmärrä. Joo, Joo, kyllä. joo. Joo. Olivia. Onko teillä pysyvä? Onko? Onko Joo, on. sinulla? On. Joo, Rilla. mullakin on. Ei, ja mikidillä. Joo, kaikilla on. Rilla, onko sulla oleskelulupa? Joo, Pysyvä. joka 2 vuotta vuoden. Joka 2 vuotta. Kaksi vuotta Okei. mä hain Joo. oleskelulupaa. Okei, eli sinulla ei ole pysyvä. Ei Ei. ole pysyvä, joo. Nonni, Minulla joo. on työlupa. Minulla on työlupa. Ja se on määräaikainen. Määrä, joo. Joo, Joo. määräaikainen. Joo, kyllä. Määräaikainen. Okei, minä tarvitsen uuden oleskeluluvan. Joo. Pysyvä. En tarvitse uutta oleskelulupa. Eli tämä määräaikainen esimerkiksi 2 vuodeksi. Joo, vaikka noin. Oh, sorry. En ole nähnyt noin. Ja vaikka 2026. No niin. Vaikka 2 vuodeksi, aha, tässä olisi piste. Joo, nolla, ei tarvi sitä nolla. Joo, yksi. Eli 1. helmikuuta 2024 ja 2 vuodeksi määräaikainen esimerkiksi. Joo. Ymmärrättekö kaikki? Joo. Kyllä. Joo. No niin, joo. Tilapäinen. Mitä tarkoittaa tilapäinen tämä? Se on asylum seeker. Joo. No en tiedä, Suomi. Okei, asylum. Ja esimerkiksi sama Joo. Ukraine, sama kuin Ukraine ja Viria. Okei, joo. Ymmärrän sinun idean. Eli, mutta tämä sana, tilapäinen. Situation. Joo. Onko se Eli, väliaikainen? Onko se tämä on? väliaikainen? Väliaikainen, kyllä, joo. Väliaikainen, kyllä. Mutta se on myös vaikea sana, väliaikainen. Eli tilapäinen, ei, niin kuin, ei aina, Voisi jonkun olla aika. Joo, tilanne mukainen, voisi sanoa, tilanteen kyllä, mukainen. kyllä. Eli esimerkiksi vähäksi aikaa sinä tulit Suomeen. Tai me emme, mutta ei koko ajaksi. Joo, eli ei, et aina olet esimerkiksi täällä tilapäinen, väliaikainen, kyllä. Ehkä vähän aika.
En tiedä, mutta ei niin kuin aina, ei ikuisesti. Rilla, ymmärrätkö tämän tilapäinen? Ei ope, mä en ymmärrä. Joo, eli jonkun aika, some time, for some time. Rilla, ehkä vähän aikaa. Mutta ei, ei, not forever, ei ikuisesti, ei, Kyllä. joo, tilapäinen. Jonkun aika, some time, ja Kyllä. suojelo, kyllä, suojelo. Mitä tarkoittaa suojeluope? Tämä on, mitä tarkoittaa suojelo? Onko se protection? Kyllä. Englanniksi, joo. Suojelua. Joo, Ukrainassa esimerkiksi, Rila, Joo. tai Myanmarissa esimerkiksi, ei ole rauhallista. Joo, kyllä. Esimerkiksi sota, joo, ja suojelu. Täällä Suomessa on turvallista, rauhallista. Joo. Joo. Ja minä saan suojelupaikan. Nyt Kyllä. ymmärrän opet. Joo. Kyllä. Okei. Mutta vähäksi aika tai jonkun aika tilapäinen. Sitten Myanmarissa tai Ukrainassa on kaikki hyvin myöhemmin ja minä menen takaisin mun kotimaahan, Ukrainaan tai Myanmarin. Ymmärrätkö, Rila? Joo, Joo, ymmärrän. joo. No niin, kyllä. Okei. Hakea. Eli Hakea. sinä haet oleskelulupaa. Joo. Hakea, koska sinä tarvitset sen. Joo. Joo. Uusia. Uusia. Koska jos mun oleskelulupa on viimis, sitten mä tarvitsen uuden oleskelulupa. Kyllä. Eli parempi olisi sitten kortti, Kortti, koska, joo, joo, koska kortti. oleskelulupa minä haen, joo, mutta Joo. kortti minun pitää uusia oleskelulupa kortti. Joo, se kortti. Sorry. Kuinka vuotta kortti tarvitsisi opia? Joo. 5 vuoden välein. 5 vuotta. Viisi vuotta. Ja uusi kortti. 5 vuotta. Uusi kortti. Rila. Joo. Kyllä. Kyllä. Minä kirjoitan. Se on oleskelulupakortti. Oleskelulupakortti. Kortti. Joo. Mitä minun pitää tehdä? 5 vuotta. Joo, mun pitää Mun pitää uusia. Tämä on uusia. verbi, Uusia hakemuksia. joo. Kyllä, mun pitää uusia oleskelulupakortti. Kuinka usein? Joka Kuinka usein? Joo. viiden vuotta. Kyllä. 5 vuoden välein. Malenki. Tämä on vaikea, mutta sinä ymmärrät. Plus 5 vuotta ja uusi kortti. 5 vuotta vielä ja uusi kortti. Onko ok? Akiko, Hanna, Saima, Olive. Ymmärrän. Ymmärrä. Ymmärrän. Joo. Oleskelulupa. Kyllä. Kyllä. Oleskelulupakortti. Kyllä. Ja sinä uusit. Uusia. Joo.
Minä Minä uusin oleskelulupakortin yllä. Entä tämä, Saima? Tämä on voimassa. Olla voimassa. Onko tämä hyvä? Minun oleskelulupakortti on voimassa. Onko se hyvä? Joo. Hyvä. Joo. Sveta sanoi, että joo. Joo. Sveta, mitä se tarkoittaa olla voimassa? Se tarkoittaa, että Nice. minun oleskelulupakortti Se on hyvä. Se on on hyvä. voimassa. Se on hyvä. Se ei ole vanha. Joo. Kyllä. Kukkiko bussi vuoden, 2 vuoden, koti. Kortti, 5 vuotta. Joo, neljä vuotta. Ei, kortti. Kontolli. Oleskelu, lupa, kortti. 5 vuotta. Joo, kortti. Se Koti viisi kortti. vuotta. 5 vuotta. Joo. Ja sitten 5 vuoden päästä sinä uusit tämän kortin, Saima. Joo. Sinulla on pysyvä oleskelulupa. Joo, ja sinä uusit tämän kortin joka 5 vuotta. Ymmärrätkö, Saima? Ei. Joo. Kuka ei ymmärrä? Kaikki ymmärtää. Joo. No niin. Kyllä. Kyllä, okei. Eli voimassa se on hyvä. Minä voin käyttää tätä korttia. Jos ei ole voimassa, okei, se on vanha. Ei ole hyvä. Joo. Sveta, onko sulla pysyvä oleskelulupa? Ei. Ei. Minulla ei ole pysyvä oleskelulupa. Onko määrä aikainen? Joo, minulla on määrä aikaisen oleskeluluvan. Okei, joo. Mulla on määräaikainen oleskelulupa, kyllä. Joo. Okei, ja sitten sinun, milloin sinun pitää hakea oleskelulupa, Sveta? Milloin? Minä hän oleskelulupa Lupa. muuttamaan kuukausi sitten. Aha, eli sinä hait. Hain, joo, Joo, hain. okei, Ja olet valmis ja odotat. minun Kyllä. oleskelulupa on valmis nyt. Ah, okei, eli sinulla on nyt uusi. Joo. No niin, joo, kyllä. Hyvä, onnea. Onnea, Kiitos. kyllä. Niin, hyvä Joo. juttu. Yes, olisiko minun lupaama, ne bosse runo, mutta isäs. Joo, ihan pieni hetki, Saima. Sinun mikki on auki. Anteeksi. Ei mitään, ei mitään. Joo. Suomen kansalaisuus. Onko sinulla, Rila, Saima, Akiko, Tao? Ei ole. Minulla ei ole Suomen kansalaisuus. Ei ole Suomen kansalaisuutta. Sota. Kansalaisuus. Minulla ei ole. Abu. Kansallisuus Joo. on testi. Sitten. Haluatko sinä, Saima, Suomen Joo. kansalaisuuden? Joo. Uke Joo. testi. Valmis sitten. Joo. Mä haluan kansalaisuus. Kyllä, haluan Suomen kansalaisuuden. Miksi? Saima.
Koska Onko se hyvä? Suomessa on hyvä maa. Kyllä. On turvallinen, on hyvä. No joo, tosi Joo. turvallinen. Ja kyllä. meidänkin paha. Joo, eli sinä myöhemmin haluaisit hakea Suomen kansalaisuutta. Yes. Kyllä, kyllä. Okei. Milloin, Saima? Milloin? Joo. Mä yritän vuoden jälkeen, koska minulla on tosi pieni vauva. Joo, kyllä. Eli vuoden päästä, sanoitko sinä vuoden? Yksi Joo, kanssa, okei. joo. Kyllä. Vuoden päästä haen Suomen kansalaisuutta. Kyllä, hyvä. Okei. Entä Tao, onko sinulla Suomen kansalaisuus? Mulla ei ole Suomen kansalaisuutta. En ole hakenut, Miksi? koska Joo. helpoa mennä Kiinaan käymään. Ai Ja jaa, joo. molemmilla Joo, kyllä. tölleni on Joo. sama suomalaisen kansalaisuus. Joo. Joo. Onko se monimutkainen prosessi, vaikea? En tiedä, he oli hakenut. Okei, kyllä. Voi olla, Oliko että sinä se on hakenut? vaikea. Olitko sinä? Onko sinulla? Ei, O, ei, se on sullakin ei ollut. kallista. O, vain sivuksi, siksi. Kyllä. Ihan tuota. Siksi, joo. Koska se on kolme ihmistä, Joo. minä ja kaksi lasta, kolme, joo, ja se on kallista minulle. Ei ole rahaa. Mutta ei vaikuta mitenkään elämäsi, jos sinä ei ole. Onko se ihan sama? Ei se vaikuta. Okei, Ei. niin siinä on hyvä, Joo. hyvä Ihan kuulla. ok. Kyllä, Okei. pysyvä Joo, oleskelulupa. sama. Okei. Joo, kyllä. Okei. Saima. Joo. Joo. Sinä tulit Suomeen jo, en tiedä kuinka monta vuotta sitten muutit Suomeen. Aha. 3 vuotta. Kolme vuotta Kolme sitten. ja neljä ja Joo. puoli. 4,5 vuotta mä tulin Suomessa. Kyllä. Tulitko Joo. sinä työn perusteella? Työ. Joo, mä joo. Tuo Työ. hakee 3 vuotta. Okei. Eli sinä muutit Suomen työn perusteella. Joo. Vai menitkö naimisiin? Ei. Hei, minä Suomalaisen. olen Ei. Okei. näin. Joo, naimisiin. Minun Naimisiin. mies tulee tuon perustulla. Minun mies tulee. Ai jaa, Joo. okei. Joo, eli Ja mun mies. sitten Joo. mä aloitan opiskella suomen kieli. Kyllä. Uuden vuoden, yes. Joo. Okei. Kyllä. Yeah. Mistä tulitte? Mistä muutitte Suomeen, Saima? Mistä maasta? Oh, Bangladeshista. Okei. Joo, eli mies tuli töihin tänne ja sinä sitten sun miehen jälkeen muutit lasten kanssa. Ei tuu Joo. työpaikasta, ei mene työpaikasta. Okei, kyllä. Eli miksi ihmiset muuttaa? Eli pitäisi olla syy, miksi. Työ esimerkiksi, tai perhe. Eli sinä menet naimisiin vaikka, tai sinun mies asuu täällä Suomessa. Joo. Entä tämä? Opiskelija. Kuka? Kyllä. Haitto opiskelija. Vaihto-opiskelija. Joo. Minä asun täällä, olen suomalainen. Minä opiskelen yliopistossa esimerkiksi
ja menen opiskelemaan Kiinaan. Joo. Ja kiinalainen opiskelija tulee tänne opiskelemaan Suomeen. Joo, vaihto. Ymmärrättekö tämä? Joo. Vaihto opiskelee, kyllä. Joo. Turvapaikanhakija. Mitä? Mitä turvapaikanhakija haluaa? Miksi hän muuttaa Suomeen? Koska sama Joo. kuin Ukraine ei ole turvallinen maassa, sitten Kyllä, kyllä. maahan turvapaikankin. Kyllä. Eli siellä sinun kotimaassa ei ole Ole. turvallista. Joo, siellä on sota vaikka. Tai joo. Ja sinä tulet Sitten. tänne Suomeen. Kyllä, koska sinä haluat rauhaa. Joo. Joo, kyllä. Ymmärrättekö kaikki? Turvapaikan hakija. Joo. Joo, Sveta ymmärtää. Joo. Hakiko? Hanna? Joo. Olivia? Joo, Mä lähden. ymmärrän. Joo, ja pakolainen. Pakolainen. Minun kotimaassa. Miten mä voin selittää? Esimerkiksi minun uskonto. Uskonto, joo, ja minun on vaikea siellä asua kotimaassa tämän takia, minun uskonnon takia, ja olen pakolainen, tulen Suomeen, koska täällä on helpompaa elämä, minun elämä. Ymmärrättekö tämän? Vähän vaikea, pakolainen. Joo. Joo. Isra ymmärtää. Rilla, pakolainen. En numero okei. Joo. Vähän niin kuin sama. Turvapaikanhakija, pakolainen. Kyllä. Eli minun kotimaassa, minun on vaikea asua. Kyllä. Rilla? Joo, Kummalla. esimerkiksi minun uskonto, vaikka esimerkiksi. Joo, kyllä. Ihmiset, minun kotimaassa, ihmiset ei tykkää minusta. Joo, ja minun on vaikea ja minä haluan muuttaa Suomessa. Ihmiset ymmärtää, ihmiset on hyviä ja minulla on parempi elämä. Joo. Mistä Kyllä. sinä tulit? Esimerkiksi. Voisitko Tao? kertoa, mistä on? Ei, ei. Esimerkiksi. Tao. Okei. Joo, Joo, joo. tämä. Yes. Okei. Esimerkiksi, kyllä. Kyllä. Ei. Minä en ole pakolainen. Ei. Okei. Minä Joo. tulin perhesyistä Suomeen. Joo. Joo, mä menin naimisiin, mutta tällä hetkellä olen eronnut. Joo. Joo, olin naimisissa 9 vuotta, anteeksi, joo, 9 vuotta ja sitten meille tuli ero. Rilla, Joo. sano. Onko tämä sama kuin turvapaikanhakija Jaope? No, Ei ole sama. vähän niin kuin vähän, mutta se ehkä ei ole sinulle niin tärkeä. Onko sinun kotimaassa vaarallista? Onko sota tai onko sinun vaikea asua siellä? Rilla. Not new, okay.
Okei. Kuinka kauan sitten? Kauan sitten Kauan sitten, joo. Nyt oli vaikea. oli vaikea. Joo, mutta nyt tällä Nyt, hetkellä. Okei. joo. Okei. Onneksi. Fortunately. Joo. Onneksi Kiitos. nyt ei. Kyllä. Mutta kato, tämä ei ole niin tärkeä. Tärkeintä on, että tarvitset rauhallisen, turvallisen paikan. Joo. Ja sinä haet oleskelulupa esimerkiksi turvapaikanhakijana tai pakolaisena. Joo. Koska sinun kotimaassa on Vaikea. joo, vaikea, kyllä. Kyllä. No niin. Seuraava. Mitä puhut? Mitä puhut? Kuka Laitan haluaa? tämän kirjan. Okei, ole hyvä, Rila. Lue ensin. Lue tämä. Soitat. Soitat migrin, kysyt oleskeluvasta. Kyllä. Sinä soitat ja kysyt. Vaikka kaksi kysymystä oleskeluluvasta. Se on hyvä. Joo. Soita. Trrr. Maahanmuuttovirasto. Hei. Tässä on Rila. Mä haluaisin hain uuden oleskelua. Joo. Haluaisin, anteeksi, mitä? Haluaisin uuden oleskelua. Joo. Uuden. Mä haluaisin hain Haluaisin hakea, joo. hakea uuden oleskelua. Oleskelulupa. Joo, Oleskelulupa. oleskelulupa. Kyllä. Rila. Vain tämä yksi ei ole hyvä. Mikä olisi sinun sukunimi? Rila Alim. Joo, anteeksi, miten se kirjoitetaan? E? E op a op a A? N? l a kirjoitan chartin nope. Aha, L, niin kuin Leena, esimerkiksi Alleem. Joo, kyllä. Hyvä. Haluaisin hakea oleskelulupaa. Ensimmäinen oleskelulupa, jatkolupa, Rila. Hyvä. Ensimmäinen oleskelulupa No niin, joo. esimerkiksi. Ensimmäinen, joo. Joo, Numero ensin. yksi, kyllä. Numeroksi. Joo. Ja sitten jatkolupa numero kaksi tai numero kolme, mutta ei numero yksi. Jatkolupa, kyllä. Joo. Haluaisin hakea ensimmäistä Ensimmäistä oleskelulupaa. oleskelulupaa. Okei. Okay. Ja. Mikä dokumentti Joo. tarvitsee? Joo. Mitä asiakirjoja? Mitä asiat? Kyllä. Mitä asiakirjoja Tarvitsee. tai tarvitaan, on hyvä kysymys. Tarvitaan. Tämmöinen passiivi tarvitaan. Joo. Tarvitaan, eli minä en tiedä, kuka tarvitsee. Joo, minä, sinä tai hän ja siksi tarvitaan. Kato, Rila, me emme Joo. kuka tarvitsee. Kuka tarvitsee? Katso, mitä asiakirjoja tarvitaan? Kuka tarvitsee? Enna. No. En tiedä. Katso tätä. Mitä asiakirjoja tarvitaan? Kuka?
En tiedä, kuka tarvitsee. Siksi tarvitaan. Joo. Tässä ei ole minä tarvitsen, sinä tarvitset, me tarvitsemme. Katso tätä, mitä asiakirjoja tarvitaan. Joo, minä en tiedä, kuka tarvitsee. Siksi, that's why, siksi tämä tarvitaan. Tarvitsetaan. Joo, Suomessa juodaan paljon kahvia. Kuka? Juo. En tiedä. Joo, On en kysy tiedä. sulla Siksi persona. juodaan. Kyllä. Joo, kyllä. Eli minä en tiedä. Okei, sitten juodaan, syödään tai tarvitaan. Joo, en tiedä kuka. Ei ole tärkeä kuka. Okei, Rila, ymmärrätkö tämän? Joo, kyllä. Joo. Okei. Okay. Täällä plus 40 astetta. Aika kuuma. Joo. Mitä asiakirjoja tarvitaan? Kyllä. Ja vielä yksi kysymys. Kuka apua? Kaikki saa puhua. Vielä yksi kysymys. Oleskeluluvasta. Kuka? Olivia, Saima, Akiko, Anna. Kuinka maksaa? Rilla. Okei. Ei, ei. Joo, kuinka? Kyllä, kuinka paljon? Kuinka paljon maksaa? Joo. Maksaan. Kuinka paljon hakemus maksaa? Hakemus maksaa. Joo, koska sinä haet, sinä teet hakemuksen paperi. Joo. Joo. Kyllä. Kuinka paljon hakemus maksaa? Kuinka kauan se kestää? Kyllä. Kyllä. Kuinka kauan se kestää? Kyllä. Tai tämä on oleskelulupahakemus. Joo. Mitä se maksaa? En tiedä, mutta se ei ole halpa. Internetistä voi tarkistaa. Joo. Hyvä. Kiitos. Toinen kysymys, että Akiko? pitääkö mun käydä toimistossa? Esimerkiksi, joo. Pitääkö mun käydä toimistossa? Joo. Migrissä. Maahanmuuttovirastossa, kyllä. Joo. Hyvä. Kiitos paljon. Akiko, tämä. Joo. Haluatko sinä lukea ja sitten puhua? Joo, haluan. Kiitos. Soitat Mingliin. Olet mennyt naimisiin ja haluat tietää, paljonko sinulla täytyy olla tuloja, että vaimo, mies voi tulla Suomeen. No niin. Ymmärrättekö tämän? Joo. Joo. Okei. Okay. Paljon Mitä, tuolla. voisitko sinä selittää, Akiko, tulot? Tulot. Palkka. Palkka. Miten niin paljon Eli rahaa raha. saa? Niin, rahaa. Työstä. Työstä. Kyllä. Kyllä. Oletko töissä? Kyllä. Kyllä. Eli sinulla on tulot. Joo. On. Kyllä. No niin. Oletko naimisissa? Kyllä. Kyllä, okei. Okay. No niin, mutta ehkä tämä ei ole sinun tilanne, mutta nyt voimme Joo, kuvitella. Joo, keksitään. fantasia. Kyllä, Joo. kyllä. No niin. No Okei. niin. Okay. Soita. Hei. Maahanmuuttovirasto. Hei. Hei, tässä on Akiko. Anteeksi, mikä olisi teidän sukunimi? Heikkinen. Joo, kiitos. Joo, miten Niin. voisin auttaa? Joo, haluaisin kysyä tuo Joo. perheen asiasta, että olen naimisissa. Joo, haluaisin Ja kysyä, olen naimisissa, okei. Okay. tällä hetkellä asun yksin Suomessa, mutta minun mies on kotimaassa.
Joo, Olen töissä Finlandissa. ja Joo. haluaisin kutsua miehen Suomeen. Joo, anteeksi, Miten? missä teidän kotimaassa, missä se on? Ruotsissa. Ruotsissa, joo, eli Ruotsissa. Kyllä. Oletko Suomen kansalainen? Anteeksi. Ei, No, olen fantasia, ruotsalainen. joo. Fantasia Niin. esimerkiksi, joo, olen Suomen kansalainen. Akika. Joo, olen, kyllä, olen, Joo. minulla on Suomen kansalaisuus. Joo. Minulla on Suomen kansalaisuus, kyllä. Okei, okay, tosi hyvä. Joo. Ja mitä haluaisit tietää? Joo, kun mä kutsun minun miehen Suomeen, Joo. paljonko se maksaa? Jos kutsun mun miehen Suomen. Katso tehtävä. Katso, paljonko sinulla täytyy olla tuloja. Okei. Joo. Joo, kiitos, kiitos. No niin, jos kutsun mun miehen Suomeen, niin Joo. että riittääkö mun tulo? Joo, niin minä en tiedä, kuinka paljon saat kuussa. Niin riittääkö mun 2000 esimerkiksi? Niin. Joo, 2000 2000 euroa. euroa. Joo, kuussa, kuukaudessa. Joo, kyllä. Tai sitten katso, haluatko sinä mennä ykitestin? Aki, Joo. joo. Katso, sinä voit käyttää tätä tehtävää. Eli, anteeksi, haluaisin tietää, paljonko mulla täytyy olla tuloja. Joo. Niin. Tai kuinka iso palkka mulla pitäisi olla. Joo. Joo, että mies voisi tulla Suomeen. Niin. Kyllä. Kiitos. Joo. Hyvin puhut, kyllä. Sä pärjäät. Sun kannattaa mennä ykitestin. Akik. Joo, olen käynyt ja saanut B1, Jaa, mutta miten se sitten meni? Menikö se hyvin? no, Vai ei? meni, kuitenkin meni ja Okei. nyt, niin, nyt Okei. mietin, että C-tasolla Joo. Mun testi. mielestä sä voisit kokeilla. Niin, Joo, mutta uudelleen. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Kiitos paljon. Kuka haluaa tämä tilanne? Kuka haluaa puhua? Hanna? Ei. Olivia? June? Hanna? mä yritän. Joo. Joo, kiitos paljon. Kiitos. Lue ensin. Soita Mikriin. Olen ottanut Suomen kansalaisuutta jo 16 kuukautta. Haluan selvittää niitä tilanteita. Okei, joo, tosi, tosi pitkän aikaan olet Joo. odottanut. Kyllä. Joo. Ja terve. Terve. Koska olen terve, joo. Koska olen opiskelija, joo. Anteeksi, voisitko kertoa, että mikä olisi sinun etunimi ja sitten sukunimi? Hanna, vaikka Hanna, joo. Johanna. Tässä on Hanna ja sukunimi. Sukunimi Pan Vo An. Joo, miten se P kirjoitetaan? Joo. jo P A N. Se kirjoitetaan. T-A-N. Joo. Okei, joo, kiitos paljon. Tässä on Hanna Tan. Joo, miten mä voisin auttaa? Sainko kysyä, koska olen opiskelija, mun oleskelulupa Ei, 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 pysähtyy ehkä ei, ensi kesä
Hanna, keskellä. anteeksi. Joo, Joo. katso. Sinä olet odottanut Suomen kansalaisuutta. Kansalaisuus. Kyllä. Joo, Joo. 16 kuukautta. Siksi sinä soitat nyt. Joo, tosi pitkän aikaan olet odottanut. Joo, ei oleskelulupa. Joo, okei. Uusi yritys. Joo. Joo, koska mä olen odottanut kansalaisuutta jo 16 kuukautta. En tiedä, mitä tapahtui. Sainko kysyä? Minun amma voisi saada uusi 100 kolmi tai Tapahtunut, joo. joo. Ehkä ei mitään, mutta se on hyvä kysymys. Joo. Mitä on tapahtunut? Miksi se kestää? Esimerkiksi voit kysyä. Anteeksi, No. miksi se kestää niin kauan? Joo. No esimerkiksi. Miksi? Sana. Se kestää. Miksi se kestää se kauan? Joo, niin kauan. Kauan. Joo. Niin kauan, koska pitkä jono, niin minä ajattelen, joo, monta tai ei monta, paljon ihmisiä odottamassa, kyllä. Joo, kyllä. Hyvä. Oletko sinä menossa ykitesti, Anna? Ei ole, koska mä olen Suomessa vain yhden vuoden. Okei, vain. Ja Kestä aika. puhut suomea nyt jo niin Kiitos. hyvin. Okei, kyllä. Missä sinä opiskelet? Puhut tosi hyvin. Joo, opiskelen, mutta lähihoitajaksi Kyllä. koulussa ja myös mä menen joskus sieltä lukioon, joskus kansalaisopistoon, joskus opiskelen itsenäisesti kotona jo, Kyllä, kun kyllä. minulla on aika. Joo. Tosi hyvin kyllä sulla menee, ja vielä mä en tiedä kuinka monta vuotta nyt, niin kuin, Minä? Joo. ei kun ei, ennen kuin voit hakea Suomen kansalaisuutta. Kuinka monta, minun pitää tarkistaa se aika, kuinka pitkään Ehkä täytyy viisi pitää vuotta tai asua Suomessa 5 vuotta. kahdeksan vuotta, jos se Kyllä. Mun pitää tarkistaa, koska ehkä nyt joku uusi siellä sääntö, tai mä en ole varma, mutta joo. Kyllä. Ja se riippuu, oletko naimisissa suomalaisen kanssa tai oletko työn takia täällä Suomessa, tai oletko vaihto-opiskelija, tai en tiedä, turvan paikan hakija. Joo, että se on tosi tämmöinen vaikea asia, että pitää lukea ja katsoa internetistä, maahanmuuttovirasto ja nettisivuilta voi katsoa, kyllä. Joo, Joo. kiitos paljon, kun kello on Kiitos. viisi. Mä katson täällä pieni ikkuna. Mä voin näyttää teille, missä on minun. Joo, tuossa. Mulla on kuuma. Tässä on pieni ikkuna saunassa. Joo, mulla on kuuma, mutta sauna ei ole päällä. Ei, ei. Se on pois päältä. Joo, turn off. Joo. Kiitoksia. No niin, Kiitos, ja Ate. nähdään sitten. Kiitos. Joo, Nähdään. kiitoksia, Kiitos. kiitos. Hyvää Kiitos. jatkoa. Heippa. Heippa. Moi. Heippa. Moi moi. Moi moi. Kiva Moikka. lähteä. Nähdään. Oh, well Nähdään. Moi moi.